johtuu ehkä siitä, kun mä en ole vielä saanut overdosea tästä siekestä jälkeen, kun tuonne fiksaan tuossa. No siihen paljon tarvii. Niin, mä ajattelin, että tänään varmaan tuo 4. päivä, niin tänään varmaan tulee sitä. Ja 5. päivänä sieke poistui tietokoneelta. Vielä pitää olla. Onks meillä A-saitista mitään? Hei, tää tulee meeting, käytävä, puskee. Hyvä. Mä oon loppis. Mä oon vaan loppis, ei. Täällä ykkösping, 90, alakerras 90. Puskee saitilla. Mä menen Osuttu. Viitospingille. Litti. Tuleeko portaat ylös? Mä menen planttaan Joona. Noniin. Nois. Herra jumala! Gotta cam. Se on vieläkin siellä loppis viimeksi siellä vasemmalla puolella. He's in front of Dokkapi. Nice. Ei. Ja A-saitiossa sit on. Oi, timing. A-saitiossa edelleen jossain. Onks siellä tiskinäkö vielä? En mä näe sitä. Mistään. Oi vittu. On se saleja siellä vielä. On, äänestä päätellä joo, diski takana. Pommilla se. Oliko sulla todella lähitoista? Niin voi vaan mennä lähelle. Soitto. Kaidi löysi. Yksi on. No. Yksi on tossa saarella. Voi. Pitäis saada nyt joku pois. Vittu mä pierunaan tästä koko ajan. Aruni on siellä viimeisin vuodessa. Yes! Sä sait sen Kaiden! Juu. Mä perunoin sit ihan vitusti koko ajan. Tää oli ihan hallus tää roundi. No oli oikein. Maksimaata yhteyttä. Otetaan myös crossia. Jäi ehkä downis. Smoke. Oh, Juu. se on downissa toinen. Oi, 90 on siellä. Siinä smoke vieressä. Tää mulla on joku bugi tässä pelissä. Mun ruumilla. Se injurää. Juu. Mä menen counter strikeaan. Joo. Ai. Sä tulet lakas pelit tai jotain äsken. Joo, mä en tiedä, että se on bugi. Avataan perään suoraan se pitkä kulma. Hei, sieltä tulee piikka. Main karake. Se Onko meidän karake? Fireplace ylhäällä Asami piikkaa. Juu, ja main karakeski on yksi edelleen. Oikea reuna. Joo, main karakeski on yksi edelleen. On vieläkin oikea reuna. Se avasi se main karake seinä Jäi. mun mielestä. Ketä ei... Varreni viimeksi juostu ton mastariin päin. Masteri. Okei. Mä halutaan keinain niin run outteen. Sun se vaan täppässä. Ei ihan. Ei ihan. Onari. Matti ottaa Onari. Okei, nyt tuli hyvä smoke. Oi, Sieltä. mä en ymmärrä, miten mitä sä osoittanut paskalla oikeesti. Mä näen teidän siellä kamerassa. Okei. Sai tuo vielä. Yksi kilta siis ja PL. Avaa pakita, Matti. Juu. Konnu suunnassa. Injure. Taustet. Juu, on. Aha, server toi joo. Ei tullut tunnelle. Oho! Missä olet? Oh, what? Miten toi oli headu? Miten tää oli headu? Oliko se lonkaalt headu? Ei. Oho. Oh. Nostaa se.
Se on sun ongelma. Siellä on yksi tyyppi karaken ulkopuolella drone taas. Siellä on karakes drone. Oi! Ite rum Tulee siinä. varmaan sinne ylös. Ite rum vaan. Oi pas. Yksi on karakes. Karakes on yksi. Suoraan vitospiin. Jäi. Ei se käytä skannia. Karko. Rappuulis, sä kuulit sen. Karko stairs. Joo, siellä se on. Se on ässä. Tuliko se ylös? Nice. Mä roteen tuonne Astron puolella. Ja mä roteen pois. Saitili jo. Ihan summatti. Yksi tulee vessaa. Vessaa yksi. Leijona, vessa. Plänttää Masteri ovel. Yksi on statues. Yksi plänttää statue Masteri ovel. Aika et se leijona. Nice. Se on downis. Nyt se on downis. Ace on Masteris. Ja Nomadi meni landingiin. Heitti Nomadi trapin jonnekin ennempää. Ace on Masteris pingissä. Meni klosettiin. Ei. Saat se vieläkin siitä reijistä tapettua. Nice. Nähty menevä landingiin, plus heitti nomaditrappeihin. Missä? Siinä. Vittu, eihän sitä saa siitä. Et saa. Siitä saa. Oli drone! Laki. Nyt ketään nyt on arkkaisissa ainakaan. Eikä Ghost Guardissa. Friendly, last operator standing. Mistään. Sulla on defu. Joo, Defu on. Harry Potterissa väristä. Mainissä sai kameran ja toinen oli Scoopassa viimeksi nähty. Ei oo kameraa enää. Tulee lokkereilta. Se heitti lampu meinaa kans. Okei. Aristin. Assassin. Final. Turmakin. Siellä näkyy. Nice. Kapkani, sikarikaupassa, uuden hätsi. Uuden hätsi kapkani. Ja sit siellä on pilari. Saat katolta kulmaa ehkä tuon pilari ei jää. Kakkospingissä. Eikö saaks siellä katolta? Jai, hyvä. Onko se kapkani vielä siellä? Hyppäs alas. Down to one friendly. Oh, kurva. No Miera on edelleen ylhäällä koktailissa. Kyllä se puhuu. Sulla on tommonen ihan vitu armivihreä toi RC4. Joo. Kasin ylhäällä. Juu. Se puhelin. Yksi on readingissa, mä näin se äsken tein valtista. Nice. Mä en ois nähnyt, että ois tullut valkoisia alas ketään. Mulla on se 90 kamera. Ne on senkin silloin defu ylhäällä vaan, et 15 seconds remaining. yksi on edelleen koktailis jossain, mä kuulee askeleen. Daunasit se? Juu, ja mulla oli... Vittu kun mä ammuin se eka ohi, niin mulla oli tyhjä toi ase. Yeah. Unlucky. The diffuser is no Museossa, longer in vittu. possession. Down to one friendly. Really? Juu, en mä tiennyt, että se meni museoon. Niin se solis tuijottaa tuolla edelleen. Oho. Onko se Gamesi-kaveria Gamesis? Ei oo Games, meillä on välkkikamera Down siellä. to one friendly. Sitä just. Pidästä käytävää. Sinisellä käytävällä piikkaa baarista. Menevät baariin. Fireplaceissa ei näy ketään siinä alhaalla, mä en sitä yläkertaa kunnolla. Nyt kun se siniset rappuset alas, tulee ylös sinisiä keskitaso The diffuser has been asapihalla secured. vielä. Frosti on Fireplaceissa, yksi on siellä Mira-ikkunan takan saitilla. Ai niin tuolla. Ja Oi yksi on vittu. baaris, niin. No tää menee nyt.
Tää menee nyt kyllä vitumoiseksi operaatioksi. Vittu ku... No. Mä olisin voinut bläntää Nikapulla, kun sait vielä hengissä ylhäällä. Se Frost oli ihan keskeistä library. Aha, ei se mitään. Kun ei niillä ole sitä hatchia alperi auki. Mä oltais voitu vaan bländat suoraan periaatteessa. Miraa suoraan hatchia al vitos pinges gamesissa. Nyt se tulee suoraan. 15 seconds remaining. Mira, jäi. Yksi on siellä pantryssä ja se takahuoneessa. 10 seconds. 5 seconds. We have